Mä oon aina miettinyt, että kun näkee tämmöisiä kärpäsieniä, joista on etana syönyt, että onko täällä jossain nyt sitten semmosia hirmuisilla tripeillä olevia etanoita liikenteessä. Tultiin koirien kanssa vähän sieneen. Täällä tuulee aika paljon. Nää on jotain, mikähän se oli se hurrikaanin jäänteitä. Mutta ei se mitään. Saatani aivan malttamaton seitä. Mitenkä meillä seitä menee omasta mielestä? Seitä. Seitä. Me keskustellaan. Miten menee? Oliko äsken... Pitikö äsken olla puhetta semmosesta, että silloin kun ollaan sienimetsällä, niin silloin ei koira vedä ollenkaan. Ei silleen niinku yhtään, vaan koira kulkee mielellään, kuuntele, seitä, kuuntele. Koira kulkee mielellään äidin takana. Joko? Onko ymmärretty? Onko tämä asia ymmärretty, onko? Koira kulkee äidin takana silloin, kun ollaan sienessä. Sovittu. Joo, hyvä. Sovitaan näin. Hyvä. Jos halkaset puukolla puuta, niin syitten mukaisesti, ei vastaisesti. Se ei silloin halka. Ja se sieltä syttyy. Saakas on semmonen reissukoira, että se on heti silloin kun pysähyttää, niin se ruppee nukkumaan. Saaka tietää mitenkä äitin kanssa toimitaan. Nuorimmainen siellä opettelee vielä. Nuorimmaista on vähän keljuttaa tämmönen pysähtyminen nuotiolle. Kohta saavat nakkea. Saaka on ollut minun mukana muutamilla vaelluksilla, niin se oppi kantapään kautta välittömästi sen, että äitin kanssa kun lähdetään mehtää, niin silloin käytetään kaikki tauot hyväksi ja levätään ja nukutaan, koska kohta se hullu lähtee taas. Mikä oli se? Hyvä. Joo. Ai saakeli. Pistää Saakaan ampiainen. Se on valtavasti ollut maa-ampiaispesiä. Sitten mietin, että onko täällä jossain pesä.
ei kyllä näkynyt kuin tuo yksi, mutta ne ei yleensä ole niinku itsestään. Tulee savua silmiin. Mutta tällä jos koiraa pistää ampiainen tälleen maastossa, niin ei siinä oikein auta muu kuin kun katsoin tuon äskeisen videon, niin jos se pisti, niin se pisti sitä suuhun. Niin ei auta muu kuin katsoa, että alkaako turpoamaan, kulkeeko hengitys, seurata, tarkkailla, mitä tapahtuu. Ja olla valmiina sitten viemään eläinlääkäriin, jos rupeaa näyttämään, että rupeaa niinku hengitystiet menemään tukkoon. Mä en ole edes itse asiassa varma, että miten tällä hetkellä suositellaan koirille edes noita allergialääkettä annettavaksi tai mikä tämä nyt on. Pitää ehkä vähän googletella ja katsoa, mutta pitää nyt tässä ensin seurata, että mihinkä se vointi menee, että turpoako se hyvällä tuurilla se, kun tämä savutti tämä nuotio niin paljon, niin hyvällä tuurilla tuo ampiainen oli niin tokkurassa, että se ei niinku, että se vaan tuntui siitä inhottavalle suussa, mutta nyt katsellaan. Tää on saakamointi. Ja kyllä näytät vähän tokkuraiselle. Näytät vähän tokkuraiselle kyllä kieltämättä. Mutta ei sulla niinku kuono ei oo turvoksissa. Jos kieli. Katsotaanko kieli. Näytä. No, ei näy kielikään oleva turvoksissa. Että kyllä se saattoi pistää sinua kuule. Niin, lähdetään kotiin. Minä uskallan sulle edes nakkia antaa vielä, kun jos siellä on jotkut turpoamassa suun sisällä, niin ei parane. Hetkinen. Ei ollut kielessä joku mustatti johonkin pinkki. Katsotaan. Kyllä. On. Ai saakeli. Ampiaisen piikki oli kielessä kiinni. Kyllä se pisti. No, nyt se on ainakin poissa sieltä, niin ei vähän ole enää aiheuttamassa hämminkiä. Keskelle kieleen. Oi räppanaa. Koiralle voi antaa ampiaisen pistoon kyytabletin. Ja me lähdemme nyt hakemaan naapurista kyytabletin, kun me löydämme autolle. Koiralle pystyy antamaan kyytablettia 1 tabletti 10 kiloa kohen, kerrallaan kuitenkin 3 maksimissaan. Saakaan semmonen 20-25 kiloinen, niin toivon, että niillä on niitä kyytabletteja. Siellä oli ainakin 1 ja sitten jotain puolikkaita, niin sais vähän helposti. Se on vähän tokkurainen koira, mutta kieli ei ole vielä turvonnut. Toisaalta tuo on varmasti niin suussa paras kohta, mihin ampiainen pystyy pistämään, jos on pakko nyt jonnekin pistää suualueelle, niin kieli kestää turvota jonkun verran ennen kuin se tukkii hengitysteitä. Toki sitten, että miten allerginen tuo koira on sille pistolle, että miten paljon se turvottaa sitten noita muita hengitysteitä siellä. Tultiin kotiin. Joo. Ei ole seitä juttuja, kun sinua ei ole pistänyt ampiainen. Kyytabletit on annettu, eli siis kyytabletissa on se, että sitä ei saisi antaa kyyn puremaan koiralle, koska se voi pahentaa tilannetta, mutta ampiaisen pistoon se on ihan jees, niin kuin ensiapu. Koira on vähän sen oloinen, että koira olisi kännissä tällä hetkellä. Ei vielä ainakaan pahemmin kieli turvottele. Niin tarkkailemma tilannetta, jospa se menisi tällä ohitse. Minne?
Eikä mennä saakalla. Minä ihan tööt. Ihan tööt. Happi kulkee. Tällä kieli näyttää elävästi. Tällä kieltä. Ei oo. Ei paha. Ei oo turvoksissa. Ei oo turvoksissa ollenkaan. Ihan vaan tokkura. Mä oon siivoamassa näitä sieniä. Ja mä löysin rouskuja. Ja tää on kalvas haaparousku. Tää on normihaaparousku. Rouskuissa on niinku yksi myrkyllinen, lievästi myrkyllinen lakritsirousku. Ja se erittää kirkasta maitiaisnestettä. Nämä haaparouskut esimerkiksi, niin näistä tulee valkosta. Ja lakritsirousku tuoksuu miedosti lakritsalle, josta sen voi viime kädessä tarkistaa. Tää on syöty. Sitten mä löysin karvarouskuja ja keltarouskuja. Mä laitan ne kaikki tänne samaan ja mä teen sienisalaattia. Ehkä. Nää pitää siis ryöpätä, rouskut. Ne on niin polttavan kirpeitä. Ne vähän laimenee siinä osa. Siinä on tulossa sienisalaattiaineksia 4 vai 5 rouskun. 5 erilaista rouskua. Siellä oli haaparouskua, kalvashaaparouskua, karvarouskua, keltarouskua, kuusenleppärouskua. Joo, 5. Viimeinen maanantai. Kyllä mä huomaan, että alkaa pikkuhiljaa olla semmoista, että kaikki pienetkin vastoinkäymiset tuntuu paljon suuremmilta kuin ne oikeasti on. Että mä ehkä huomaan sen, että mun kroppa ja mieli tajuaa nyt, että eletään viimeistä viikkoa torikujaa tältä kesältä ja ne alkaa olla silleen, että joko me voidaan levätä. Puolilla viimeinen maanantai, mä olin saanut 3 tilausta tämän viikonlopun aikana. Oi, mulla loppuu akku. Ja se tuntuu tosi kivalle. Todella hyvältä. Kiitos. Kiitos kun tilaatte verkkokaupasta. Se tuntuu todella mukavalta. Mulla on nyt tässä tunti aikaa ennen kuin tää puoti aukeaa, niin mä ajattelin, että mä pakkaan tilaukset, käyn viemässä ne postiin, käyn ostamassa naapurilleni kyypakkauksen käyttämäni tilalle ja yritän hoitaa tämän nyt tunnissa tässä. Ensimmäinen tilaus on korppivaeltajan riipus. Se on tämmönen hopeisen värinen riipus. Saksia edes. Hopeisen värinen riipus nahkanauhassa, mustassa nahkanauhassa. Ja tää on tehty semmonen henkilö mielessä, jonka voimaeläin kenties on korppi. Ja semmonen henkilö, joka ei välttämättä tai jonka on semmoinen vähän semmoinen vaeltelijatyyppi, joka ei välttämättä ihan tiedä, että minne hän haluaisi mennä tai tietää, että haluaa mennä. Niin kuin tiedätkö, semmoinen vaeltava sielu. Niin tämmöinen lähtee yhteen pakettiin. Mä oon aiemminkin sanonut, että mä en ole vielä tässä urani vaiheessa ruvennut keskittymään
paketointiin. Siis siinä mielessä, että missä mä niin kuin lähetän tuotteet tai mihin mä pakkaan tuotteet, koska mä käytän pääasiassa kierrätysmateriaaleja. Mä näytän teille miksi. Nämä kaikki on tyhjiä pahvilaatikoita. Pahvilaatikoita mulle tulee siis tuotteiden mukana, mitä mä joudun tilaamaan. Miten te olitte äsken siellä hyllyllä? Niin mä pyrin käyttämään siis kierrätysmateriaalia pakkaamiseen mahdollisimman paljon, vaikka se ei näytä kivalta, eikä se näytä siistiltä. Ja mä vähän kamppailen itseni kanssa tässä, että toisaalta siinä on se, että kierrätysmateriaalia kun käyttää, niin silloin siinä säästää näitä luonnonvaroja, koska käyttää uudestaan niitä jo ostettuja paketteja. Ja sitten niin toisaalta taas se, että eihän sillä paketilla ole niin mitään merkitystä, että kunhan se tulee perille ja se suojaa sen tuotteen sinne perille tulon asti. Mutta toisaalta taas sitten on se, että olisi ihana paketoida semmoisen brändin mukaisiin paketteihin, jossa lukisi Noita Metsejä, joka olisi niin kuin, tiedätkö, semmoinen oikein niin kuin tuotteelle luotu. Niin tässä on niin kuin, mutta siinä on myöskin se, että sitten kun se on kierrätettyä, niin mun ei tarvi sisällyttää silloin sitä paketointikustannuksia niin paljon sinne tuotteen hintaan kuin tehdään silloin, jos se paketti on tavallaan niin kuin aina uusi paketti ja ostettu juuri tätä kyseistä lähetystarkoitusta varten. Siinä on hirveästi niin kuin puolensa ja puolensa. Sitten seuraava tilaus. Sori, kun täällä on vähän hämärää, kun tää on just semmoinen kohta, missä mulla on tietokone laturissa ja tähän ei ole hirveästi näitä lamppuja. Mutta keijunsiipisakset. Aventuriinilla olevat sudenkorentokorvikset. Sitten pari kipaletta kaikkia 4 Noita Metsän sienet postikorttia. Ja sitten tässä oli samassa vielä yksi neuleohje onnenpalasia mekkoon. Tällainen laitetaan pakettiin. Sitten 3. tilaus. Loitsukynttilät. Käsin valetut. Kastamalla valetut. Keltainen vahalanka. Keijunsiipisakset. Kamomillan kukkia. Väärät tapit. Hänelle on tulossa siis eri tapit, ei nämä. Tämä tattikortti. Tällainen 3. tilaus. Ja ei kun postiin. Se on niin viimeinen tiistai. Mä sain, tiedättekö, ihanan tilauksen. Siis tää tilaaja halusi yhden semmosen käsimaalatun sormuksen ja riipuksen. Ja sitten hän sanoi, että hänen budjetti on 150 €, että pistä hänelle intuitiolla mitä haluat. Jee! Tämmöset on kivoja. Kun mä menen tonne puorille, niin mä alan vähän valita, että mitä mä hänelle pistäisin. Täällä on nämä korut, mitkä on lähdössä. Mä en tiedä missä se tarkentaa. Sormus ja riipus. Molemmat on käsimaalattuja sieniä. Sitten mä lähden miettimään, mitä mä laitan siihen. Mä laitan hänelle teetä, Magic Boxin. Tämmösen. Sitten hänellä oli vähän toiveena silmukkamerkkejä, joten mä valitsin semmosen 3 satsin. Mä nyt valitsin hänelle 3 riimua silmukkamerkkiä. Täällä on Hakala. Näin se näkyy teille nyt päinvastaisessa, mutta tää on niinku tämmöset niinku selkeyttä, sateenkaari, puhdistus. Sitten mä valitsin Madrin, tai Mannas, miten se haluaa sanoa. Tää on niinku ihminen, ihmiseksi tuleminen, itsetuntemus. Ja sitten 3. on Fehu. Neulomiseen sopiva asioiden valmiiksi saattaminen, tyytyväisyys, menestyminen. Semmoset 3. Mä laitan hänelle menemään hunajatontun. Ja kukapa ei tarvitsisi örkki-irmeliä.
niin kun kaikki tarvitsee oman örkki-irmelin. Sitten mä laitan hänelle kaikkia noita metsän sienikortteja yhden kipaleen. Mä laitan hänelle tämmöisen avaimen perään, missä roikkuu ametisti. Ametisti on siis tämmönen stressin suoja, näkijä, kolmas silmä. Tämmönen kivi. Ja uni. Mä laitan hänelle myös ekstrana tämmöisen mansikkakvartsin, koska tää on niin kun yhdistetään, tää luntata, tässä oli niin monta, siis rakkauden kivi, anteliaisuuteen, kiitollisuuteen, iloon, huumoriin, tarkoituksellisuuteen ja hetkessä elämiseen. Niin tämmöisen mansikkakvartsin tähän niin kuin ekstrana. Ihanaa. Kiitos tilauksesta. Ja kiitos, siis ottakaa mä näytän. Mä saan viedä tämmöiset paketit, kuulkaa, plus sitten nämä, mitä just keräsin, niin postiin tänäkin aamuna. Ihanaa! Tältäkö se tuntuu? Mahtava tilanne. On kyllä ollut melkoista tämä viimeinen kuukausi täällä Torikujan puolilla. Täällä on ihmetelty sitä, että miten on ollut niin vähän kävijöitä, varsinkin turisteja. Ja Kuopiossa oli semmoinen jännä seikka, että yhtä aikaa oli Rissalan lentokenttä sekä juna-asema remontissa. Niin sille auts! Et nyt ei ole kyllä ihan oikeasti ajateltu yhtään sitä turismia, koska eihän kukaan niinku turisti tule Kuopioon, jos kulkuvälineet niinku tehdään niinku noin hankalaksi, että ei oo sitten niinku, ei pysty lentämään Kuopioon eikä sitten pääse junalla liikkumaan. Niin onpa jännä, jos ei turisteja näy. Mutta nyt oli kyllä pikkuinen ehkä niinku suunnittelumokaa jossakin tapahtunut, että olisi niitä voinut varmaan vähän porrastaa, eikä silleen yhtä aikaa molemmat. Mutta no, on kuitenkin, vähän on turisteja näkynyt nyt kuitenkin tässä loppukuussa, että Rissala vissiin aukesi viime viikolla. Niin semmoista. Mutta on aika hiljasta, on todella hiljasta. Vielä ei ole yhtäkään nollapäivää tullut, nyt on tiistai. Todella huonoja päiviä on kyllä tullut, mutta ei yhtään nollapäivää vielä. Mulla on nyt vielä niinku 3 päivää jäljellä. Et katsotaan säilyykö nollattomuus nyt sitten loppuun asti. Taas näkyy tämä minun puutarhurointi-innostus, mikä... Tai siis olisi mulla ollut nyt kyllä into, mutta nyt vain sanoa, että ei ole ollut jaksamista. Eikä kehtaamista. Mutta nyt mulla on hanskat käsissä. Ja mä katon, miten pitkään mulla riittää jaksaminen ennen kuin pitää lähteä nukkumaan. Mutta minä yritän parhaani. Minä yritän saada nokkoset pois täältä. Ja hittolainen taitaa olla vähän liian myöhäistä, koska nuo näyttää silleen, että ne on jo siemenet heittänyt alas. Damit! Oikeesti siis mä oon niinku miettinyt aina sitä, että minkä takia ihmisellä on näitä niinku semmosia haaveita ja toiveita, että mitä se niinku kuitenkaan ei pysty tai tule koskaan tekemään tai pitämään. Siis mäkin esimerkiksi, mulla on jo vuosikauet ollut semmonen haave, että mä saisin tästä mun läheltä ostettua vähän peltoa ja mä voisin perustaa semmosen ihanan permakulttuurisen puutarhan, joka on niin kuin semmonen, että se tuottaa valtavasti satoa koko kesän ja siellä kasvaa vaikka mitä syötäviä lajeja. Ja niinku, siis mun ajatuksissa se on niinku valmis puutarha. Mut sitten niinku todellisuus siinä, että minkälainen puutarhahoitaja mä oon, niin se on niinku tässä. Niinku, mä oon elokuun lopussa vetämässä täältä ylikasvanutta nokkosta pois liian ohuilla hanskoilla. Niinku, minkä takia mä edes haaveilen mistään semmosesta asiasta? Ja minkä takia mä pystyn näkemään sen mun sieluni silmin, kuinka mä kävelen kesäaamuisin
aamukasteen läpi korikädessä keräämään kaikkea syötävää sieltä aamupalaksi. Niin silleen, miksi mä pystyn kuvittelemaan ja näkemään kaiken tämmöisen, kun mä en sitten kuitenkaan ainakaan vielä ole osoittautunut olevani sellainen ihminen, joka jaksaisi niinku hoitaa sitä puutarhaa niin paljon kuin se niin kuin vaatisi. Onko sulla semmoisia haaveita, jotka sä tiedät, että sä et tule niitä välttämättä koskaan toteuttamaan, mutta silti sä vaan haaveilet niistä? No niin. Nyt on suuri osa nokkosista poissa. Ja täältä paljastui punajuuria, jotka on kasvanut aika hyvin. Sitten täältä paljastuu varsiselleriä, joka pitää ruveta korjaamaan. Ja hirveän iso punajuuri. Perunoita en vielä edes nykässy. Pitää nostaa ne tässä joku päivä, mutta yksi asia kerrallaan. Nyt mä sain tämän tehtyä ja mä aion olla tyytyväinen, että tuosta tuli kauhean ruman näköinen, kun siellä oli niin paljon nokkosta ja sitten ne kaikki veti alas. Mutta ei se mitään. Niin mä oon nyt tyytyväinen tähän, että hei, mä sain jotain asiaa eteenpäin, mikä on minua häirinnyt. Niin mun pitää nyt ruveta ottamaan taas tämän lähestymistapa asioihin, että yksi asia kerrallaan, kun mä saan yhden asian pois päiväjärjestyksestä, silloin mä voin niinku tuolta mun mentaalilistalta rustata sen vaan yli. Oikeesti mulla on niin kylmä. Mulla on villapaita ja takki päällä ja herranjestas. So syksy tulossa. Mutta tiedättekö, on ihan mielettömän jännittävää, koska mun täällä YouTube-kanavalla, niin täällä on 983 tilaajaa tällä hetkellä. Ja se on jo niin lähellä sitä 1000, mikä on se ensimmäinen etappi, että voi sitten kokeilla hakeutua siihen mainostusohjelmaan, että siitä tulisi siitä kanavalla esitettävistä mainoksista tulee sitten pieni prosentti sille videoiden tekijälle. Eli mulle! Voi vitsi! Niin tää on mun yksi semmonen niinku haaveista tavallaan, että mä pystyisin jakamaan niitä tulonlähteitä, koska mä tiedän sen, että pelkästään käsitöillä on ihan hirveän vaikea elättää itsensä. Ja ne on aina riippuvaisia siitä minun ajasta ja minun käsistä. Ja mä tiedostan, että mulla on pientä kremppaa käsissä. Mulla aina välillä niin kuin sormet lukittaa. Niin se, että mä en halua joutua siihen tilanteeseen, jossa mä joutuisin varautumaan minun koko taloudellisen tulevaisuuden pelkästään minun käsien varaan. Tai pelkästään niin kuin silleen kaikki munat yhteen koriin tyyppisesti. Vaan mulla on tavoitteena ja toiveena ja ajatuksena semmonen, että mä saisin hajautettua niitä tulonlähteitä sillä tavalla, että niitä tulisi useampia virtoja eri puolilta, jolloin se edesauttaa sitä, että osa niistä olisi niinku passiivisia tulonlähteitä, kuten YouTubessa mainostulot ovat, koska totta kai mun pitää niinku tehdä se työ siihen, että mä teen sen videon, jota ihmiset mahdollisesti haluaa katsoa. Ja siellä kun pyörii niitä mainoksia, niin siitä sitten tulee osa mulle. Se on passiivista tuloa. Ja sitten, että osa töistäni on niinku aikaansidonnainen, eli kuten käsityöt on. Ne riippuu ihan täysin siitä, että onko mulla niinku aikaa tehdä niitä. Ja sitten osa tuotteesta on jälleen myytävää, johonka joku muu käyttää aikaa. Ja minä otan sen minun verkkokauppaan myyntiin. Sitten mahdollisuuksia, mitä mä oon miettinyt, niin on erilaiset tämmöiset affiliate-markkinointi, että se, siis ootte varmaan nähnyt tuotesuosittelua. Sori, siis täällä on oikeasti tosi pimeätä, niin tosi huonosti näyttää tämä kamera. Niin semmonen niinku suosittelumarkkinointi. Ja sekin on mahdollista, mutta mä haluan olla tosi tietoinen siitä, että mä oikeasti pidän siitä tuotteesta, koska mä en halua suositella mitään
mistä mä en oikeasti pidä, pieni sammakko oli siellä. Ja sitten totta kai semmoset, jos jossain vaiheessa olen niin iso videon tekijä, että joku yritys haluaisi tulla minun videon sponsoriksi, niin sekin on semmosena yhtenä mahdollisena ajatuksena tuolla taustalla. Mutta niinku, tiedätkö, niinku moneen kohtaan, moneen suuntaan niitä tulonlähteitä. Mun mielestä se on ainoastaan fiksua, koska silloin se ei riipu se sinun tulo pelkästään siitä, että onko sulla aikaa, toimiiko sulla kroppa. Mä aloitan jo vähän tuotteiden pakkaamista. Tein jo huomenna niin iso revohka, niin mä jätän nyt vaan tämmöiset rivilliset, esimerkiksi kynttilöitä tänne huomiselle. Ja sitten edellä laatikossa. Yritän saada jotain. Niinku jännältä tuntuu se, että nyt kun mä pakkaan näitä, niin mä en oikeasti tuu enää tänä kesänä tänne takaisin. Noipa seitä. Tiedätkö mitä? Tiedätkö mitä seitä? Viimeinen päivä. Viimeinen päivä, kuule. Pikku-Pietarin torikujalla. Tiedätkö sinä? Tää on tultu. 3 kuukautta on mennyt. Noin vain. Niin. Vähän jännä olo. Semmonen, vaikka mä oon niinku tietyllä tavalla odottanut tosi paljon sitä, että se loppuu. Mutta on se silti. 3 kuukautta tehnyt jotakin 6 päivää viikossa, niin se tuntuu tosi jännälle, että sitä ei niin kuin enää ensi viikolla olekaan. Näin on tullut päätökseen. Noitametsän puoti tältä kesältä torikujalta. Nyt mä tässä aloitin jo puoti kasaan ja auto hakemaan ja täyttämään autoja. Sitten kotiin ja täyttämään siellä lisää autoa. Ja huomenna aamuna nokka kohti Pyhtäätä. On ollut tosi kiva kesä. Vaikka raskas, mutta kiva. Päällimmäisenä on semmoinen onnellinen olotila. Niin kiitos kaikille, jotka kävitte täällä puodissa minun ilona. Oli tosi kiva tavata, tutustua, nähdä vilaukselta. Ja katsotaan markkinaseikkailuja seuraavaksi.